Hyvät katsojat, mies, hieno ääni ja ennen kaikkea pitkä, pitkä ura. Eli Tapani Kansa. Mun mielestä tää on erittäin hyvä ja kiinnostava ammatti. Mä uskon, että sen ammatin hiomiseen menee multa aikaa niin paljon kuin mä siihen voin uhrata. Ja mä uskon myös, jos mä hyvin hommani hoidan, niin mä elän tällä hyvin pitkään. Näin sanoi Tapani Kansa, jonka äänilevyjä on sittemmin myyty miltei 1 000 000 kappaletta. Kansan julkista kuvaa on hallinnut musiikki, mutta myös liikenne. Olikin lähellä, ettei hän valinnut ammatikseen laulajan sijasta rallikuskia. Mua houkuteltiin monelta taholta, pyydettiin ja houkuteltiin mukaan rallitoimintaa ja rataa jonkin, kun ihmiset heti huomasivat, että mä oon rattimiehiä. Mutta mulla oli siinä yksi periaate. Mun mielestä turha bensan polttaminen on maailmassa ollut aina turhaa. Tää saastuu tää maailma niin kauheata vauhtia fossiilisten polttoaineiden takia, että mä en halunnut taas olla edistämässä sitä. Enkä tupakan myyntiä, enkä alkoholin myyntiä, mitä se touhu toisaalta edistää. Et tässä tuli taas, että mä oon ollut tavallaan aina itse oman kaupallisen urani pahin vastustaja. Mä en olisi rallikuskina tienannut helvetin paljon enemmän kuin koskaan laulajana, suomalaisen laulajana. Mutta kuitenkin käytännössä niin niillä taidoilla, jotka mulla oli, niin kovin oli autonajotaito. Ja vasta toisiksi paras oli laulutaito. Ja sillä mä oon kuitenkin itteni elättänyt. Ja tästä parhaasta taidosta olin saanut koko ajan turpiin. Sähän oot käynyt tuomiollakin tästä. Joo, mä oon saanut 3 ehdonalaista tuomioa. Siis ne on ollut ehdonalaisia, jotka on hienosti ehdollisesti suoritettu sortumatta samaan rikokseen uudestaan. Sinä aikana. Se on se, minkä ihmiset muistaa. Niin se muistaa, joo. Se on se, että tämä ensimmäinen taito muistetaan. Onne se muistaa Dilalankin vielä joku. Ja lauantailta mainosteemessa, kun Jori Malmsteenin kanssa laulettiin 2 vuonna 69. Jori laulaa minun hittejä ja minä Jori. Se on turvaa verraton. Poliisi setä ohjaa ja näyttää kadun halki mies. Sairastuminen maniaan syksyllä 1998 muutti Tapani Kansan elämän täysin. Se muutti miestä sen verran että, ja sen ajattelutapaa, että siitä seurasi automaattisesti se, että mä päätinkin vain enää keskittyä semmoisiin esityksiä, semmoisiin levytyksiin ja semmoisen musiikin mahdolliseen tekemiseen, jota mä itse arvostan. Joka saa minussa myös hyviä tunteita ja tunnelmia aikaiseksi. Ja sitten en mä muutenkaan nyt, mä elän tässä laulaja elämäni viime vuosia ammatillisessa mielessä ihan varmasti. Siinä tulee fysiologiset seikat vastaan. Ja mä kyllä olen päättänytkin, että lopetan tämän laulamisen niin ennen kuin mulla tulee sanomaan, että hei poika, lopeta, joo, ei se enää soi. Ihanaa! Käymme yhdessä, käymme aina rinnakkain, vaikka esteitä on. Paljon. Kunnollista perheenisän elämää elävä keski-ikäinen, vähän raihnainenkin laulaja, joka tekee nyt asioita nöyränä ja järjellä ja jos saa jotakin hyvää tehdä, niin todella arvostaa ja kunnioittaa sitä. Ja kaikki tuommoinen nuoruuden uho ja se on taakse jäänyttä elämää. Vieläkin varmasti tulee tehtyä paljon virheitä, mutta ei ainakaan sillai niin huolimattomasti ja tiedostamattomasti kuin silloin. Kadotko sä sitä aikaa sitten? En. Eihän voi katua mitään tehtyä. Sehän on ihan, se on elämässä niin, että kaikki mikä on tehty ja jos siitä vaan, ainoa mitä siitä, miten sitä voi niin kuin käyttää, niin ottaa opiksi. Mutta kyllähän mun täytyy hirveän kiitollinen olla, että näistä luonnevioistani ja muista huolimatta, niin mä olen saanut tässä maassa, tässä ammatissa toimia, joka on kuitenkin sillai upea ammatti, että se on vapaan ihmisen ammatti, että siinä ei tarvitse kellokorttia leimata. Vaikka joutuu sakkoja allekirjoittelemaankin silloin tällöin, niin ei tarvitse kuitenkaan kellokortin kanssa tapella.
Ja sen takia minäkin laulan vielä. Että on se mahdollisuus, että mä saan niin kuin jotakin ihmisille todella annettua. Muutakin kulutettua sukkaa. Kuissi, jos kuitenkin käy niin, että on levyä ja on konserttia ja väki vaan vähenee yleisössä ja ei oikein menisi kaupaksikaan, niin mitäs se? No sehän on ollut jo mun kohdalla tosiasia jo muutaman vuoden, ettei konserttisalissa ole paljon ketään käynyt muuta kuin ne uskollisimmat fänit. Jos niin käy niin kuin sä kuvaat, niin mitäs sitten? Onhan tässä jo aikansa tehty. Valtio saa alkaa maksaa mulle taiteilijan eläkettä ja mä elän vaatimattomasti. Myyn talon ja rakennan pienen hirsimökin ja teen klapeja. Elämä on ihanaa, kun sen oikein oivaltaa. Ja kun lentää siivin valkein niin kuin joutsen. Ääni soi edelleen upealla tavalla, vai kuinka vissa?